Kello on tällä hetkellä 20:05. Me ollaan raportoimassa Helsingin yöelämästä, alkoholikäyttäytymisestä. Tämä on yksi viikon omista kohokohdista. On perjantai-ilta ja viikon työt, stressi ja huolet ovat takanapäin. Alkuillan kiireetön rentoutuminen, tankkaaminen ja valmistautuminen viikonlopun viettoon voi alkaa. Joka viikonloppu 100 000 suomalaiset päihtyvät. Alkoholin käyttö ilmenee eri tavoin. Yksi nollaa työviikkonsa. Anna mennä sinne. Toinen rohkaistuu lähestymään mielitiettyä. Oletteko te saalistamassa tänään? Kolmas hakkaa toisen nakkikioskille. Ja neljäs juo surunsa. Upotan surun tällä hetkellä viinaa. Tämä dokumentti on kuvaus pääkaupunkiseudun yöstä ja suomalaisten juomatottumuksista. Jotta todella pääsen virittäytymään tunnelmaan, aion olla reilu ja samalla tasolla haastateltavieni kanssa. Ja nauttia alkoholia illan kuluessa itsekin. Ensin tapaamme Facebookin peruskännit-ryhmästä miehen, joka lievittää erotuskansa alkoholilla. En ole monta join. Ei se mitään, mäkin olen tässä. No, sehän on aiheena. 5 vai 6 ottanut tässä näin. Joo. Toi alkoholi, niin se hukkaa niin kuin mun surut. Mä pystyn niin kuin unohtamaan hetkeksi aikaa ihmisen. Mut niin, se on vaan hetkellinen apu. Yksin mä yleensä juon, että mulla, kun kaverit on päivät töissä, niin mä ryyppään 100 päivän. Mitä viime lauantaina tapahtui? Menin perjantaina kyseisen naisen luokse ja mä olin hakenut sitä laatikon kaljaa, mä siinä nappasin muutaman ja kävin sitten viinakaupassa, kävin hakemassa itselleni vielä kossupullo. Yllätys. Meitä oli minä emäntä ja hänen siskonsa siinä. Kaikki meni ihan ok. Seuraava päivä, huonosti nukuttu. Aamulla tyhjät tölkit kauppaa ja lisää kaljaa ja lisää viinaa. Ja 5-6 aikaa tuli rähinä. Tein äkkinäisiä liikkeitä. Tuumasin vaan, että nyt heppa. Tällä hetkellä voin sanoa ihan suorat sattua ihan helvetistä. Upotan suruni tällä hetkellä viinaa. Ihan. Ei tarvi niinku 2 kertaa miettiä, että miksi mä juon. Auttaako se? Ei se auta, kun se ei yhä illalla. Se on aamulla se krapulan tuska, mikä on, ja sitten rupeat kaipaamaan sitä toista ihmistä. Niin se on oikeasti, se on ihan helvettiä. Asiakas, sillä ei ollut muisti, että missä hän asuu. Ja. Sillä oli haastava, että jos et tiedä, että missä se asuu, et pysty ottaa taksiin, vaikka sulla on rahaa. Mitä sitten tapahtui? Ja sitten sillä mä soitin 112 ja sitten poliisi vie sillä, että varmaan se meni putkaan. Okay. Se on mun lapsen isä! Ei toi ollut Jannu. Ei niin. Jalmari on sun. Mä synnytin 5 viikkoa sitten pojan. Synnytin? Joo. Mahdin. Anteeksi, että mä häiritsen. Voiks kysyä, onks vanha mäyräbaari tos noin? Mikä mäyräbaari? Mäyräbaari. Tuolla ei ole yhtäkään baari. Tuo on Nistikallio. Ah, se on Nistikallio sanoo. Niin, Jaakko, hauska tavata jälleen. Morjesta. Mitä iltaan kuuluu? No ei mitään tässä. Näin tultiin vähän kavereita moikkaamaan tähän näin. Kontula ilta ystävien kesken mennään baariin nauttimaan vähän alkoholijuomia ja siitä se homma etenee. Kyllä me ollaan aika hyviä ystäviä alkoholin kanssa. Me tutustuttiin alkoholin kanssa joskus, kun mä olin... Olisinko ollut varmaan 12-vuotiaana tutustuin alkoholiin ja siitä asti me ollaan menty käsi kädessä ihan niin kuin, ihan, meillä on ollut, välillä on ollut huono suhde ja joo, välillä on ollut hyvä suhde myös. Mm.
vettä. Otetaan lasten kanssa yhdessä. Jaakko! Momentum is good. We are having good vibes only. And we are enjoying our night. Minkä takia sä oot tänään juomassa? Mulla oli semmonen fiilis, että mun pitää saada tänään jotain hauskaa mun elämään. Ja mä päädyin siitä syystä bilettämään. Millä tapaa alkoholi tekee elämästä hauskaa? Mitä siinä tapahtuu? No, alkoholi tekee mun mielestä sinänsä elämästä hauskemman sillä tavalla, että se poistaa estot, koska on hyvin paljon epävarmoja ihmisiä Suomessa, jotka ei uskalla olla omia itseään selvinpäin. Niin sit kun niillä on känni päällä, niin ne voi verrata siihen ja ne voi silloin olla oma itsensä. Ne tarvii niinku päihteitä siihen, että ne voi olla se, mitä ne haluis olla. Mutta miten ei pysty olla muuten. 1, 2, 3, Karjala on pitänyt syytä! Jos mun pitäisi kuvailla mun tämän hetkistä oloa, niin se meinaa sitä, että mulla on niinku, mä näen ystävällisyyttä joka suunnassa. Ja että mulla on oikeesti ystävällinen olo kaikkeen kohtaan. Ja mä näen sitä, että kenelläkään ei ole minua mitään vastaan, mikä yleisesti ottaen saattaa olla suomalaisessa yökerhokulttuurissa väärä ymmärrys. Mä yleisesti ottaen alan aloittelemaan 8 maissa ja asteikolla 1-10 mä oon 8-9 humala tilassa jossain 9-10 välillä. Joo. Mikä sun alkoholin suhde on? Se on pitkäaikainen ja lämmin ystävyyssuhde. Miten te yleensä vietätte teidän viikon loppuja? Kasataan ystäviä yhteen paikkaan ja virvokkeita. Jos se oli kesä, niin se oli puisto, mutta jos se on talvi, niin sit se on jonkun luona. Et viikonloppu on eniten sellaista niinku sosiaalista aikaa. Minkä takia te juotte alkoholia? No kyllä se on niinku ihan, että pääsis vähän rentoutumaan. Koska se on laillinen niin tapa rentoutua. En mä tiedä, musta tuntuu, että sille aika sellaisessa ydinteknojengissä sellainen kunnon ryyppääminen on aika harvinaista mun mielestä. Tai sille, että yksi osa, minkä takia mä tykkään niistä bileistä, on sille, että siellä ei ole jengi ihan, tiedätkö, perseet olalla. Ja jos sä yrität täydellä klubilla kävellä jonneen vessan suuntaan, niin yleensä teknobileissä jengi on aika sille maltillisesti ja väistää toisiaan ja on tosi kohtelia, että ei tule sitä, että kun mä oon nuorempaa käynyt paljon heavy-keikoilla, niin siellä on sitten taas täysin toinen ääripää. Jengi on örveillä kännissä, jos niin kuin, saattaa ottaa asioita vähän väärällä tavalla ja suutahtaa helpommin. Aika virkistävää. Liquor. Ei oo enää niinku siistiä vetää niinku päätä täyteen ja tulla niinku jää silleen niinku oksennuskänniin. Niin, että me ollaan niinku opittu viime sukupolvesta, että meidän pitäisi käyttäytyä paremmin kuin mitä ne on käyttäytynyt. Mitä ilta on sujunut? Ilta on sujunut aivan kohtuullisesti. Mistä sä oot tulossa? Etelä-Pohjanmaalta. Ai tänään? Joo. Ja mitä sä oot nyt tekemässä? Mä vaihdan tässä housuja, kun ei pääse tuonne klubille. Mä risaan tässä vaatteessa. Minkälaiset sun aiemmat vaatteet oli? Noin vai? Joo. Kiitos. Ja haistakaa paskaa koko porukka. Ja niin, mä en oo niin tyhmä, miltä mä näytän mun paljon tyhmempi. So you think you could tear heaven from hell, blue skies to fade. Mä sanoisin, että varmaan niin etenkin pikkujouluaika on semmoista, missä lähtee paljon liikkeelle porukkaa, jotka käy tosi harvoin ulkona. Ja voi olla jopa tällaisen ainoa kerran vuodessa lähtee, niin se kyllä näkyy sitten, että siellä vedetään sitten vähän enemmän sitä viinaa. Ja jos siellä sattuu olemaan vielä firman viinoja, niin sitä on otettu, niin sitten se kyllä näkyy vähän keikoissa. Ehkä se on, ehkä ihmiset on oppinut juomaan enemmän eurooppalaisittain, mutta kyllähän se alkoholi liittyy poliisin tehtäviin aika pitkälti. Se on 90% varmasti, että tavallaan toisaalla liittyy poliisin tehtäviin se alkoholi. Selkeästi niin kuin nuorten kohdalla on semmoinen kulttuurimuutos tapahtunut, että se on maltistunut toi alkoholin käyttö. Suomalaisille on ollut se ongelma, että
mä halusin mennä juttelemaan tuolle tytölle, mutta mä uskallan, niin mun pakko ottaa vähän viinaa, että mä saan vähän rohkaistua. Ja sitten se menikin vähän överiksi ja sitten ei tule ikinä sitten reppeistä yhtään mitään, mutta... Tää yöelämässä ihmiset, tää on ihan erilainen tää kaupunki yöllä kuin päivällä. Se on jotenkin semmoinen tietynlainen fiilis tässä Helsingissä. Siinä on musta niin kuin... sykettä. Niin, joku semmoinen. Ne. Kiitos, kiitos. Yritetään porraa. Lemari on vähän niinku semmonen yhteisö, että ollaan, aina kun tulee, niin on tuttuin pöydissä. Sillä että aina voi mennä johonkin pöytään. Tai sit vähintään baarivikot on tuttu, jos nyt tänä iltan, kun Lemari on taas auennut, niin on huomannut silleen, että täällä on ollut semmosia kavereita, joita ei ole silleen aikoihin nähnyt. Mutta on myös yhdistävä tekijä siinä mielessä. Hänelle itse asiassa tarjottiin ilmaiset juomat ja baarin puolesta silloin syntymäpäivän kunniaksi. Niin tää on ollut aina sellainen niin kuin kotoinen paikka. Se näyttää tosi tyytyväiseltä. Kyllä, kyllä. Totta kai kun, joo, aivan. Kyllä, kyllä. Ne on kaiken tutsia täällä. Mä en ihan hirveästi käy baareissa, mutta nyt tää oli tosiaan tämmönen, kun ehkä silloin 18-vuotiaan enemmän käynyt ja kaikkea. Ja nyt on vähän ollut tämmönen vakaa tilanne, kun on kuitenkin jo melkein 23. Suomalaiseen kulttuuriin on haettu se, että alkoholi on jotenkin tosi semmonen asia, mitä käytetään ja missä niinku avaudutaan ja kaikkea. Päihdepolitiikka on vähän semmonen, mitä pitäisi miettiä. Joo, mä ärsytän ylipäätään, että niinku kaikki on niin yksilitteistä. Kaikissa on niinku joko tai. Jep. Eikä ole niinku niitä välivaastoja. Oli kiva tarvita. Pitäisi olla. Ja ollaan yhteyksissä. Ole krut! Oletko sä, että mä tuun tänne ja muutellaan? Ei, soitetaan. Mikä fiilis? Ensi kerta. Ensi kerta. Vittu, saatana. Mihin me mennään nyt? Mitä paskat avajaiset? Näkyykö sitä? What would be an ideal night tonight? If what all dreams ideal? Came through tonight, well, what would happen? Don't get too drunk, good music, and you don't get any trouble. Kuinka kauan te olette olleet tässä jonossa? Puoli tuntia. Kuinka monta metriä te olette liikkuneet eteen? Ehkä kolme. Kuinka läheisiä sinä ja alkoholi olette? No sanotaan näin, että kerran viikkoa. Se tuo meidän frendit niinku yhteen. Se niinku pidetään haukkaa yhdessä. Se siinä varmaan on, veikkaas. Tuo on se oikealla. Äitini vähän reilu 50-vuotiaana sairastui harvinaiseen tautiin. Hän kuoli vähän reilu 50-vuotiaana aivolohkorappeumaan. Äiti oli ollut mun koko elämän mulle maailman tärkein ihminen. Ja harmi siinä, että sä tajuut sen kuitenkin vasta siinä vaiheessa, kun se on liian myöhäistä. Ja viimeisellä hetkellä mä en voinut enää mennä katsomaan. Mä en voinut enää mennä paikalle. Mä en voinut tehdä sille asialle mitään. Mä en voinut parantaa häntä mitenkään. Mä en voinut hyvittää mun huonoja tekoja mitenkään hänelle. Ja mä nyt haluan silleen viedä itseäni ja ajaa itseäni siihen pisteeseen, että mä oon niin kuin autenttisesti kovassa humalassa. So you're never coming back? No, never coming back.
I forgot your name. I'm a really bit sorry. I'm Benedetta. So long, Benedetta. Benedetta. I love you. Onko rekki päällä? Varo, takahtale jengi. Olemme lähijunassa matkassa. Malmia. Ei vittu, onneksi olisi. Kuinka voi tällä hetkellä? Erittäin hyvin, kiitos kysymystä. Mies teillä? Mies odotit täällä haastattelua? Hyviä haastattelua. No, mitä on tullut? Joo, onko onnistettu tavoin tässä? En ole varma. Et ole varma. Sori, mä oon pikkasen. Ei, tästähän tulee hyvää niinku materiaalia. Tää on sitä viihdettä, mitä yleisö haluaa. Mikä kanava se lähtee? Ette voi tehdä tätä ohjelmaa, jos löytää juota ja seipää. Hetkinen, toimis tää vitun mikki. Yksi, kaksi. En ajattele, että alkoholi tekee ihmisestä aidomman. Se pikemminkin vahvistaa tunnetilaa. Toki löytyy. Surullisena juominen johtaa kyyneliin, iloluonteisuus hysteriaan ja sen yhden yllytyshullun kaverin tapaturma-asemalle. Mutta mä annan sua tulta. Mä en voi tiedä, että onko jännissä? Se on vitun. Mä huomaan sen. Minut dokumenttini alkoholin käytöstä johdatti oman aivotoimintani pääteasemalle. En nimittäin muista mitään junamatkasta tai siitä, mitä ylipäänsä teimme tuohon aikaan Malmilla. Jos puhutaan ihmiselle, niin kuin ihmiselle, niin ette tuu silleen niin kuin, näin niin kuin saata niin kuin vitun mikkihiiri puhumaan, vaan just niin kuin näin. Mm. Niin. Kiitän kaikkia kanssa humaltujia heidän avoimuudestaan. Just näin. Olihan ilta. Mutta kumpa muistaisin uuden ystäväni nimen? Tuommoinen. Luonnonlapsi.